Action. Vittu, mä en kestä enää tätä vitun paskaa, saatana! Ensiksi tää saatana vitun paska homofilmi, vittu! Ensiksi tää vitu kiinalainen paska vitu homofilmi ja sitten vittu tää, saatana! Rupee menee vittu hivenen liian yli! Vittu! Piti olla saatana parhaat bileet, vittu! Vittu, vittu! Kuka peke? Okei, parasta kuulee. No mitä? En vois, kun mä naurattaa. En vois, mä ilman. Mietin, ei paljon naurata, jos mä oon kurkkua. Niin. Saattaa. Noni, älkää koskikolle. Don't touch. Noni. Enä mä silmiin alu. Pidä vaan, se on sokera. Sitten rupes naurattaa. Mä päätin silmiin. Se ei oo hyvä. Eikö? No niin. And action. Jätkä hyväkkä. Nyt jo ääntele. Ei se sua oikeesti. Voi vittu, menee pohja pois koko homma. Niin. No niin. Satana mun perin. And action. Ai. Ootte se tekee nyt jollain kannilla. Sulla on vieläkin siinä parrassa sitä kalaa. Sulle tuli tällainen hymy suu. Voi vittu, se pukkeli on hullu! Stappaa me kummakin! Me vittu sen porkan kanssa, voi vittu! Noni, saat sen. Voi vittu, saatan! Lukas kai hulkeri on homo! Vittu, nopi vaan kenopi, paskaa vielä! Hei, ja sä remputat ton käsiä. Joo, mä voin olla tässä. Niin. Noni, action. Ville, hyppää selälleen! Noni, hyppää nyt selältä! Vittu selältä! Mikä idio. Mikä idio. Mä uusin sen räjähtänyt. Ei, siinä oli bensaa vaan niin paljon. Käsä nyt sen. Joni repy. Uuttavaa. En mä voi sanoa, kuuliks sä, kun se kuuluu noin hyvin. Ei se tänne kameraan kuulu noin hyvin. Oi vittu! Moi vittu homo! Vai! Vähän tarkkuutta siihen hommaan. Jätkä lyö sentin minuutissa. Ei saata. Suoraan pohkeen. Ei saatana. Rendan. Vittu homo. Vittu, miks se toi kipu lähetty pois? Paska on jo pääskin. Noniin. Nyt se menee. Tappanuottoa. Suoraan pohkeen. Vittu, siinä on metri välissä tila ja sä liikutat sitä niinku tätä vauhtia. Oho, pohkeen. Noniin. Mä sanon vaan, että voi vittu. Joo. Action. Voi vittu, vittu, vittu. Aika paska kommentti. Action. Ostin muuten jätkä teille uuden raktori. 4 vai 200? Vittu! Ei voita muun massaa. Saa niillä valuu kaljaa. En mä pystynyt olemaan. Action. Tähän toi yksi olikin vähän lyhyen. Pitää laittaa muuten kalut. Hiljaa! Hiljaa! Väkiin nyt vitu homma. Löydästään löysää. Kalut juhlaikun. Ei, noni, oikeesti. Noni. Tehtävä 3, sitä irtopäätä.
Robert. No niin. Älä katso kameraa. Action. Kylläpä sä oot haukka. No niin. Sä oot suunnitellut tuota vittu viikon aina vaan. No niin. No niin, no niin. Okei. Okay. Action. No niin. Mitä niin näyttää antaa, mutta kyllä se kantaa. No niin. Aina menee vaan vielä. Niin menee. Ole hyvä ja hommaa vähän lämpöä tänne. Matti, ole hyvä ja mennä niin, pistää sauna lämpimäksi. Tää voi leipätä. Ahas. Täytyy kohti, josta en mä nyt tiedä. En mä varmaan täällä mitään. Huhuhuhu. Jöppätkä. Matti nukkuu sitten yön pihalla.